muskulteissa. Mulla on Odin violetit käsikripit, Odin niin nää alumiinipaaretit tän väriset. Ja sitten niin tää Lundin Union roskivälinen ihan hyvä. Sitten Tiltin SR violetti tää Lundin headsetti ei oo sitä niin hattua, koska ei. Sitten Urban Artiforkki, mä en muista mikä, joku se oli. Sitten Lucky Ten renkaat, on ihan hyvät. Sitten tämä Apexin dekki, sitten ja sitten Hella Gripin grippiteippi ja sitten tää takana tää renkaat, tää pyörii hyvin. Drop-testi. Gripit välissä sanoo väri, koska teet on värisoket. Lundin mustat normaali paarendit paskat. Etsik ryöne tanko, Etsikin lämpi, Lundin kuppi, Tilti headsetillä, tässä kermaa. Etsik Legion forkki, Etsik inkubet, sitten kympit. Mock grippi, kermaa. Toinen inkubet, Sitten dekki. Apexi jarru, medium. Apexin dekki ja pohja on tällainen ja drop test. Mulla on mustat, mulla on Odinskaat ja värisoket, Lund Reaperin tanko, Etsikin klämppi, Lundin headsetti, Lund Goldforkki, Lucky Tedin renkaat, Etsik Eravan dekki, Enu grippiteippi, Etsikin jarru. Se on Nylo. Ja sitten tää pohja on vähän. Silläkin mulla on Lundin käsikki, Etsin ruoane, Dominaattori SCS Germaa, Districti headsetti, Etsiki Legion forkki, Ruutin renkaat, takana Ruutin Blu-ray, sitten Lucky Prospect dekki ja Lucky Naikat dekki grippi ja drop testi. Cream soda Fago down, still dreaming. They hate on me, I don't know the reason. Finna wake them all up, cause I know they sleeping.